15, 16, 17, and 18. It's nine o'clock. We start here, we finish here. Kiitos. Virteenä. Hevosella, Tsemi. Anna mennä. Ehkä uudestaan se sama puu. Aatti pehmeä siinä ketju.
Destroyer! Voi pakko saa siihen kymppi lisää, hei! Destroyer! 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 Come on.
Tää oli ansaittu. Tää oli ansaittu. Fine. Nils 4. Miko 4. 4. And Ville 6 OB, yeah. Yes. Mitä siellä on? Tahan siitä pöydä.
isosti. Ison kaavan mukaan.
hyvä on. Destroy! Oh. Riittäisikö nyt? Ei. No se vähän pitää. Jalle 3, right? Nils 4. Miko 3. And Ville 2. Kitos Ville. Hey.
tuli videolle, kun mä jahdattiin kädellä. Thank you. Don't play, so proceed to tournaments. Okay. Final prizes for top 3 open division players. Number 3 is Nils Iso-markku. Second place, winner of last year Vilnius Open, Miko, Fyhr. Thank you, Miko. Okay, the last prize we have on the table, winner of Prodiscus Vilnius Open 2015, Jalle, Stoor. Thank you. I want to thank Darius and my sponsors and Destroyer!